He's almost here. Mister? Jeffrey! Through the hole! Äkkiä pois! You need to lay low. Don't trust anybody and don't take off that mask. Wait till Roxanne finds a better target. I can't lay low. I still need to find Finn. Your friend's the Tinker. No wonder you care so much about this. It's not just that. I'm... Protecting New York is my job. Use Finn. Tell her you want to join the underground. You just told me don't take off the mask. Don't tell her you're Spider-Man. Go to her as a friend. No, she's too smart for that. You'd be surprised. People get stupid when they care about someone. Like you're being stupid now. If I told her the truth... I told your dad the truth. I thought he had my back. Hoped he would. And my brother. Instead, he cut me out. If I kept my mouth shut, maybe I'd still have a family. You know what you have to do. Okay, I should call Finn. No, no. I've got time to check on the city. Yeah. Miles, you know how many followers you've gained since the app went live? It's crazy. And I've been running some numbers, and I know you said no to ads before, but maybe we could reconsider. No. Right. No, of course not. I'm just saying. So did you find Finn's phone? Yeah, but, it melted after I absorbed energy from a new form reactor. What? How are you not dead? Felt like it was for a minute there. But then I released all the energy in kind of a mini explosion. Luckily, I didn't bring down the whole lab. Man, I gotta start taking notes on all your new powers. So, what's the plan now? Uncle Aaron thinks I should tell Finn I want to join the underground. Then I can take the new form so she doesn't use it for whatever. Whoa, like lie to her face? Yeah, but I don't have any other leads. You know what we need? Don't say a pros and cons list. A pros and cons list, exactly. I gotta make a move, man. I guess. Well, good luck. Call if you need me. No sovi, kuulkaa sitten tämänkertainen episodi, kuulkaa tässä. Kiitos kun katsoitte, toivottavasti nautitte. Seuraavalla kerralla me mennään katsomaan, että mitä näissä vapeissa on näitä tehtäviä. Täällä pitäisi olla ilmeisesti uusia, mutta ei ilmeisesti. Kaikki on jo suoritettu.
Paitsi tämä. Joo. Tehdäänpäs tämä ja katsotaan mitä siitä sitten seuraapi. Sen jälkeen lopetetaan video siihen. Sori, että jos sanon, että nyt lopetetaan video taas 2-3 kertaa ennen kuin lopetan videon. Sota näin, että Lumika sai mut näkemään, että minä olisin voinut olla, miten se nyt sanotaan, vähän keskittyneempi asioihin. Let these people go. This doesn't have to get ugly. No one's gonna lock me up again. Show me what you got, freak. If you're smart, you'll run. Damn, that's so strong. Ei tällä hetkellä. Mut joo. We are so lucky to have you. Cops will want this for evidence. Hope they don't mind webs. Okay, I gotta do it. Coffin, get her to let me in the underground. Hey, Niles. You okay? Yeah. Why would you say that? Oh, I saw the news about your mom's rally. We're fine. Do you have time to get coffee, maybe? I can make time. There's a place on Edison, near Fisk Tower. They don't do foam art, but people don't take pictures of their lattes, so worth it. Okay, meet you there. Okay, halfway into infiltrating a dangerous group of criminals. Cool, cool. Joo, mutta tehdäänpäs vielä toi rikos ja katsotaan sitten, että teemme lopun niin tästä jaksosta. Tarkoituksena me olisi käydä katsomassa noita Roxanen näiden vartijoiden tukikohtia. Tehä, että häneen koske. Let's just go!
Viimeistelläpä sinut, sekin pieni. Mut joo, siinäpä oli tosiaan kaikki tällä kertaa. Kiitos kun katsoitte, toivottavasti nautitte. Seuraavalla kerralla me käydään tutkimassa näitä. Niin undergroundin tai näihin niin kuin Roxanen laboratorioita. Ja samalla käymme katsomassa loput näistä salkuista. Ainakin tuossa näyttäisi olevan yksi. Tuolla näyttäisi olevan yksi. Ja tuolla näyttäisi olevan yksi. Ne saattaa olla vieläpä juuri näitä puuttuvia. Joka on hieno juttu. Me päästään tekemään niitä sitten. Saamme haettua ne. Ja kappas kappas, olemmekin jo valmiina seuraavaan kertaan. Kertaiseen päätehtävään. Mut joo. Muistakaa käydä tsekkaamassa koko Miles Moralesin pelisarja. Näytä lisäkohdasta se soittolista. Ja käykää tsekkaamassa minun Spider-Man peli tästä alkuperäisestä. Tai hänen soittolistastaan. Eli Marvel Spider-Man ja sitten Miles Moralesin oma Spider-Man. Marvel Spider-Man, Miles Morales. Hey friends, apparently Mr. Jameson heard that I'm quoting his producer here, a Spider-Man stan. So now he's demanding I debate him. Jameson is a trained debater, and he's an accomplished journalist. So even if I'm right, that doesn't mean I can win. Sometimes it's not about the truth, it's about being the one who talks the most, or the loudest. But look, this debate is going to happen. I couldn't live with myself if I didn't try, and hey, maybe we'll all learn something. Next week, I'll post an edited version of the debate with Triple J, with the full transcript on my blog. But until then, remember to invest in blue light filters if screens give you headaches. Bye! Okay, siinä oli kaikki kuukaa. Ja muistakaa käydä tsekkaamassa näitä lisää kohdasta tosiaan Miles Moralesin ja Spider-Manin Let's Play it, suomen kielellä. Ja muistakaa käydä tsekkaamassa näitä lisää kohdasta mun veljeni linkit tai veljen kanavan linkit ja samalla muiden minun Spider-Squadin jäsenteni linkit. Pidemmittä puhetta, seuraavan kertaan se olisi kuukaa taas sitten. Moikka! Minä tosiaan tein sen, että minä sanoin 3/4 tämän saman asian. Oi pojat, hyvä minä! Feeling just don't stop in there. Niggas try to hate.